En mä nyt voi sanoa, että mä olisin mitenkään hirveän ylpeä mun tekemisistä, mutta mun on pakko vilkuttaa. Mun kohdalla tää alkoi siitä, että ensin tietenkin kaverit käytti ja mä en halunnut erottautua joukosta ja päätin kokeilla myös itse. Aluksi oli vaan ihan silloin tällöin pientä heiluttelua, pyörän selästä tervehtimistä. Mä oon nyt siinä pisteessä, että autoillassakin mä vilkutan enneni ja jälkeen ohitustilanteen, kun mä oon kääntymässä risteyksessä tai pois moottoritieltä. Mä en voi sille mitään, mun on pakko laittaa se vilkku. Mä jotenkin vaan haluan, että ne muut tietää missä mä meen ja mihin mä oon menossa. Mä oon selvinnyt poliisin kanssakin aika pienillä jutuilla vielä, että lähinnä ne pysäyttää ja puhalluttaa. Ilmeisesti luulee, että mä oon aivan sekaisin, kun mä sitä mun vilkkua käytän, mutta yleensä se mittari näyttää nollaa. Ja hyvä niin.